Moro! Jälleen kerran on lauantai, eli ajamaan ollaan menossa. Tai olen menossa ajamaan. En yhtään tiedä, mitä tänään niin kuin tuleman ikään kuin pitää. Todennäköisesti ihan vaan chillia, hauskan pitoa. Mesta on sama kuin viime viikollakin. Ja oli vähän ajatuksia, jos olisi mennyt Espooseen ajamaan sinne endurolenkkiin ja noin, mutta mulla menee niinku nämä muut aikataulut sillä, että toi mesta, missä nyt käy, niin on niinku sitten parempi. Että on muutakin hommaa siellä suunnalla sitten sen jälkeen, ajamisen jälkeen, niin menee tämä päivä nyt näppärämmin näin. Pientä iskarisäätöä ajattelin ottaa alkuun. Päästään vähän keulaputkiin läpi. Sopii paremmin tonne vähän pidempään keulaa ikään kuin. Ja vähän timmimpää iskarisettingiä, ne on niin kuin kokonaisvaltaisesti. Mä en siis ymmärrä iskareista yhtään mitään. Ja eka puoda ei ole sillä, että mä kosken edes niihin, koska mun mielestä helpottaahan se, että ne on iskussa, mutta se on niin monesta muustakin asiasta kiinni siinä kohtaa, kun ei osaa yhtä ajaa, niin en edes koskenut niihin, ja sitten aloin pikkuhiljaa fiksailemaan ja kaivoin noin tehdasasetukset esiin, ja sitten katsoin, että ainakin ne on niinku tehdasasetuksissa, ja sitten siitä tehdasasetuksesta on pikkuhiljaa lähtenyt aina muokkaan johonkin suuntaan. Siitä on mukaan, kun vauhti on kasvanut tai kun maasto on tosi erilainen. Mutta jotain pientä säätöä pitää tänään tehdä iskareille kanssa. Mutta ei siitä sen enempää, niin kuin Niilo 22 sanoisi. Kovin jätkä ikinä. Mestoille. Onkohan täällä jo Hobo Sapiens Kim Öhman paikalla? No onhan se siellä. Siellähän se Väni Parkissa. Hei kai, siinä sitten. Mihin mä vedän tän? Mä vedän tän tonne eteen. Siellä on Hobo Sapiens Kim Öhman. One Life Suomi. Hobo Sapiens Kim Öhman. One Life. Oho, sirkusdirektööri. Jumalauta, mikä timingi. Hirveä timingi, kaikki yhtä aikaa mestolla, tai siis me. Jou! Moi! Skulaaks tää? Juu. Ajattelin tiputtaa keulaputkiin vähän läpi, mulla enemmän tämmöisessä ehkä enduro-settingissä tää ja kohtuu syvällä tuo keula. Niin päästään vähän putkia läpi, että menee kivammin tämmöisellä rossiradalla. Ai sulla vilimiä? Ihan siis oikeita vilimiä. Ne on putket päästetty läpi. Nyt on noin vähän enää tuolla, eli aika reilusti tuli. Sopii tänne varmaan ihan kivasti. Kyllä on nätti pyörä muuten, ai että. Takalaakerit vaihdoin eilen. Takapyörän laakerit. Vähän on hiekkaa ja paskaa. Edelleen, mutta ensi kerralla vähän huolellisempi pesu sitten ja niin päin pois. Ehkä se siitä. Sitten säätän vähän vielä iskareita. Mä oon tänne aamulla päättänyt, mitä mä laitan. Takaa. 10 auki. Mä näen sitä kiinni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Eikä ole siis mitään kärryä, onko tää niinku hyvä? Mitäs sitten? Auki. Mä oon sitten täysin kiinni. Se on hänes. Sitten vielä alhaalta. Sitten edestä vielä. Edestä vielä settingsit kohilleen. Ei se nyt ole edes näy tuolta, mutta sieltä vie vain sen kiinni ja sitten mä avaan niitä 8 auki molempia. Katsotaan. Sitten alhaalta. Se on hänes. Ne ei toimi ja sitten on semmosia, että ne sammuilee itekseen. Ihme paskaa jauhaa tyypit. Otas vielä, ota yksi, mä otan yhtä klippiä, vedä tuosta tohon noin. Noniin. Hyvä, että sanoit on noni. Se on niin, mutta ei, no, siis kun tämähän ei tarkoitus mitenkään tehdä mitään kauniita hidastuksia, mitään muuta. Tämä on tarkoitus vähän paskoja videoita. Paska kanava, paskoja videoita. Sillä mennään. Yhteistyössä Motox. Eka, et siinä. Kamat niskaan ja tota, vedoille. Näin se menee. Jumalauta, nyt vedetään. Polarille terveisiä. Motocrossi tai enduro tänne lajiksi, kiitos. On outoa, että joo. On aika isoja lajeja maailmanlaajuisesti. Ja tuosta. Yeah.
iso vaikutus keulalla. Tuo mutka edelleenkin ihan tyhjä. Shut up and sit down. Vittu, et on rankkaa. Ihan peruskaava, eli no, tässä on vielä broidi kuvaamassa tuommoisen dronella, niin ei mitään lämmittelyä. Pakko yrittää vetää, että näyttäis hyvältä. Urpo. Sillai. Sitten menas vittu lentää dronella sun pää. Joo, menas. Piti vetää. Mennettiin kuolla kaikki. Tuossa hyppyä ennen piti ottaa vähän kaasua pois, sit tuli aika nenälleen alas, kun se droni oli yllättävän lähellä siinä. Ei se varmaan olisi osunut, mutta se vaan näytti siltä. Tuli niin yllättää, että vähän hankala arvioida. Fiksumpi tyyppihän niin kuin lämmittelisi kierroksen pari ja ottaisi vähän juomaa ja sit alkaisi ajelemaan jotain, mutta tähän aika usein menee. Näin se on. Tähän pätkään tulee niin jonkunnäköisiä drone-kuvia, jotka toi Kimi on ottanut. Kimi on siis mun iso broidi. Mä olen niin kuin veljesten kesken ikään kuin. Kimillä on semmoinen kanava kuin, onko se Kim Öhman Hobo Sapiens? Hobo Sapiens Kim Öhman. Hobo Sapiens Kim Öhman. Vahva suositus niin kuin kanavan seurantaa ottamisesta. Jos mä osaisin, niin mä laittaisin tähän jonkun linkin, mutta mä tuskin osaan. Niin mä laitan tuonne videon kuvauskenttään nyt vähintään sitten sen linkin, mutta... Mutta mä en tiedä, voiko tuohon ruutujakin semmosen niinku duunaa, mutta tämähän selviää. Jos sitä niinku ajais vaan ihan chillisti. Silleen, että tuon mutkassa semmonen vähän kalkattu, se joku ihme ääni. Mä ajattelin, että ei siis kuulosti nyt kovinkaan pahalta. Mä ajattelin, että mulla on oksa pinnan välistä jotain vastaavaa, mutta täällä onkin näin, että päässyt siis, en yhtään tiedä miten, mutta löystymään toi takajarrupalojen tappi. Tulee ulos ja toinen oli tippunut tuolta ja sehän on ottanut pinnaan vähän hit. Sillä, että se on nyt, en tiedä tarkentaako tämän tähän, mutta tämä reikä, joka pitäisi olla pyöreä, niin on nyt soikea ja sehän ei mene paikalle. Tuossa yritin sitä vääntää suora, tai siis tommoseksi pyöreäksi, mutta sehän ei sinne mene. Tai siis ei mene, en saa tehtyä sitä. Eli tällä pyörällä ajo loppu nyt tähän. Itse asiassa tämä toisen puolen jarrupalo, mitenköhän nämä onkin kulunut näin? Ehkä se ei olekaan hirveän eri tahtia kulunut. Nämä on melkein vaihtokunnosta toinen puoli, että ei ehkä sinänsä ihan paha homma, mutta mulla ei nyt ole toisia, mulla on vaan etujarrupalat toiset, niin sillähän ei nyt sitten ajella enempää. Nyt lähdetään vetämään vähän temmillä.
päivän vedot vedetty. Ja nyt rupeaa pakkaa kamoin tästä autoa ja vaihtaa kuteita ja lähtee eteenpäin. Jälleen kerran kiitos, jos olet tähän saakka tämän videon katsonut. Ehkä pieni ihmetys, että miksi olette niin tehnyt, mutta kiitos anyway siitä. Kanavan saa tilata, mutta ei ole pakko. Ja nähdäänpä sitten ensi kerralla, jos tämmönen video vaikka joskus vielä tulee. Se on moro!